Höyryt kun vähitellen päästä jo haittu. Jo viikon sisään lompakkokin laihaksi laittu. Kunnes koittaa viimein se lauantai. Että 5 saunaan ja 6 putkaan. Se on sellainen työmiehen lauantai. 5 saunaan ja 6 putkaan. Se on sellainen. Kolmosia rengissä, näin elämästä selviä hengissä. Ei elämästä selviä hengissä, hei! Henkilö raittius puolissaan, sinusta on muka huolissaan. Nimittää sinua, noin on vastauksen sapia näijältään. Ja se kuuluu, juodaan viinaa, tullaan viisaa, miksi näin? Juodaan viinaa, on todellisuus viina hetkittäin. Selvin päin. Kiitos ennen kaikkea sinulle, herra, siinä. Me otamme sinut showhun mukaan. Yeah.
pari kärpäs lätkineen. Voi jospa voisi jäädä tänne baariin nukkumaan, kun multa ihmisoikeudet on näin mä päässy hukkumaan. Siin ryppäämään, ryppäämään, joka aamu sännätään. Ja kun päivä on noin, niin lisää kännätään. Tahdon olla juomuksissa aina sekä maanantaina, tiistaina, keskiviikkona ja torstaina. Joo, me tarvitaan tämmöstä rumpukonetta justiin. Rumpukonetta!